Kopra, 12 Tero Takala, 13 Henri Umaru, 14 Tuomo Mäenpää, 21 Latraj Sidu, 24 Samuli Kyrkisalo, avausviisikko 10 Jussi Turja, 11 Taivo Steel, 15 Kael Saha, 23 Abu Saarko Jan ja 33 Ville Turja. Lapuan päävalmentaja Hannu Mäenpää, valmentaja Jussi Ilmanen, joukkuejohtaja Mauri Mäenpää. Kotijoukkueeseen Nokia 5 Jari Putinen, 7 Tomi Laaksonen, 9 Kaneli Tuokko, 10 Ville Tuominen, 14 Lauri Aaskoski, 20 Aleksi Koskinen, 22 Tomi Kankaanpää, avausviisikko 6 Hyväri Hall, 11 Dimei Rytetson, 12 Aleksi Husmonen, 13 Timo Riihälä ja 21 Jerry Clayton. Tiesiolosian päävalmentaja Pari Mäkelä, valmentaja Pärsi Rokkin, kuultaja Jukka Savolainen, joukkuejohtaja Saula Tapaniemo. Joutteluterotuomarit Pekka Mäkinen ja Tero Kankaanpää. Intersport Megastore Lielahti palkitsee kummankin joukkueen parhaan pelaajan. Thank you.